sun, tuossa kehittyy Katarin kamari, Katarin Cat 5in Pori Staircase D. Asun tuossa kehittyy Katarin kamari, Katarin Cat 5 Pori kestössä, Porissa D-porossa. Tässä on hyvä tämän, pitäisi katsottaa täysin kunnon, niin pitäisi toisella jo. United 67, it's 14937. Mä oon sitten tämän 1947 Servo Run H149.7. 3 henkilöä tai 200 kilogrammaa, jos on tämä vanhempi logo. Niin. Three pro shot your hand, 40 kilograms. Tarkastettu kiva inspektori, huolehti koneen toimista. Svettiit paa kiva inspektori, maintained paikka on. Same here. That's it.